terve. Se on tuo joulukuun viimeinen päivä ja aika tulla kattoo, mitä tämä riistakamera on joulukuussa kuvaannut. Täällä on 103 klippiä. Alkukuusta oli kovaa pakkane, siinä on varmaan aika paljon niitä lumisajeklippejä ja sitten kun pakkaset loppuu, niin on melko usein satanut lunta ja on tätä kameran linssiä muistanut silloin tällöin käydä puhistelemassa ja samalla vilikuulu, että mitä jälkiä tähän tulee, niin todennäköisesti tässä vilimissä ei ole paljon muuta kuin jäneksiä. Ne näyttää maijailevan tuossa vähän kuvausalueen vasemmalla puolen tuommoinen mehtikkö, niin siellä maijailevat ja välillä tullut vaan jälkiä, että ne on tästä kameran ohi kävellyt. Jos tämä video on pelkkää rusakkua, niin tammikuussa tuskin on sen kummemmin mitään muuta eläimiä, että saattaa jäädä tämän talven viimeiseksi riistakameravideoksi tämä. Mutta eipä siinä, aletaan kattele, mitä on joulukuussa kamera ohi liikkunut. Ja jos tammikuun videossa ei ole muuta kuin jäneksiä ja oravia, niin sitä videoa ei tule sitten enää ollenkaan. Moro!